Kilpailu jatkuu seniori 2 E-luokalla ja vakio tanssit ovat kyseessä. Neljän parin finaali ja parit ovat 101, Aki Häkkänen, Susanna Vihertalo, Mikkelin urheilutanssijat Mikkeli. 102, Heikki Kirjavainen, Antti Kirjavainen, Mikkelin urheilutanssijat Mikkeli. 103, Juha Vanhala, Arja Räty, Havette, Hamina. Sekä 104, Pekka Jarho, Elina Jarho, Tanssitalo, Kuopio. Näin on parit lattialla ja valtti soi teille ensimmäisenä. Olkaa hyvä. Jäljellä viimeinen, se on Quickstep. Olkaa hyvä.